No niin, iltaa ja kylläpä siellä tuleekin lunta ja mä sain kaukosäätimen patterin, toimii loistavasti, DVD-laiteen kaukosäädin, toimii loistavasti ja mitäs täällä sitten tapahtunut täällä, mitäs täällä on tapahtunutkaan täällä sitten, mä näytän teille yhden jutun mitä täällä on tapahtunut, mä syön täällä mustaa makkaraa. No, maistus varmaan hullekin. Mustaa makkaraa. Ja julkaisen kahvia. Ja luikataan kahvia naamariin. Näin. Mustaa makkaraa ja kahvia naamariin. Puolukkahilloa pitäisi olla. Mutta jotkut vetää sen mustamakkaran ketsupilla. Ei voi sietää, jotkut ei voi sietää puolukkahilloa. Niinku esimerkiksi VT. Se ei voi sietää puolukkahilloa, niin se syö sen ketsupilla. Mutta mä en taas voi sietää ketsuppia mustamakkaran kanssa. Enkä ketsuppia, niin mä en voi taas sietää en voi sietää mustaa makkaraa ketsupilla. Hyi helkatti. Se on taas toisinpäin. Munan pitää olla puolukkahilloa. Ehdottomasti puolukkahilloa pitää olla mustamakkari, koska muuten se ei mene. Mutta tässä tapauksessa, kun sitä ei ole, niin mustamakkara menee pelkästään, kun olisi kunnolla puolukkahilloa. Niin ai juman kautta, kun se olisi bileet kielen päällä. Mutta kyllähän tämä menee pelkästäänkin. Ilman puolukkahilloakin menettelee. Mutta ketsuppia mä en tähän laita. Ei saatana. Se ei kuulu ketsuppiin mustamakkaran kanssa. Puolukkahillo on ehdoton. Makunsa kaikilla. Mausta ei voi kiistellä. Noin. No. Kahvia naamariin toimii. Ja mitäs sitten? Kattokaas tänne. Näin. Meikäläinen painaa kytkintä. Tcharam! Valo tuli! Tuli valo pimeydestä. Nyt on, kun laitetaan kiinni, valo tulee nopea sitten tuli. No niin, oli se kärähtänyt se lamppu siitä. Ja tässä oli se yksi puoli. Mä yritin tehdä videoa tässä, että haukui ihan lyttyy tämän koko systeemin täällä. Ja sitten mä tuolta otin noin ruuvit. Tossa on 2 ruuvia. Ja tuolla 2 ruuvia. Mä otin ne ruuvit jo pois. Ja mä otin ne ruuvit pois ja sitten mä olin ihan hermo kireellä, kuinka perseestä tää on koko kaappi on ihan tämä koko kaappi on ihan perseestä. Tämä loisteputki tai tämä peilikaappi, kuinka perseestä se on, sitten toikin tuli syliin tosta, kun mä ruuvasin noita ruuveja helkattiin tosta, niin sit mä mietin tässä, että pitääkö noikin helvetin ruuvit tosta irrottaa irti, niin mikä tässä on ihan perseestä. Mutta sitten me katsottiin tää ja tultiin siihen lopputulokseen, että täältä pikkusen ujuttaa tosta tätä reunaa, nostaa tätä reunaa ylös ja sitten ujuttaa. Tää lähtee niin hienosti irti tämä muoviosa tästä ja sitten saa sen patterin sinne vaihdettua tuossa loisteputkessa. Tuossa loisteputkessa piti olla oma patteri. Tuossa on oma patteri tuohon LED-valoon, kun tuo LED-loisteputki, niin siihen tuli se oma patteri kytkin, mikä onkaan. Se piti laittaa sinne paikalleen ja sitten toi LED-lamppu sitten paikalleen. Niin. Mä en kuvannut videoa, mutta mä kytkin sen, kun mä opettelin sen laittamaan paikalle ja tiedän nyt, miten se laitetaan itsekin, kun niitä ostaa niitä lamppuja. Käy ostamassa noita lamppuja, niin tietää sitten, että miten se asennetaan luikauksella sinne. Eikä tarvii hermoja menettää, niin kun mä olin hermo edellisellä videolla, oli niin naama, mä olin niin nappi ottassa, että ei ole mitään rajaa, niin sen takia mä en video odotan linjoille. Ei siinä ole mitään järkeä katsoa hermoilevaa ihmistä, kuinka se on nappi ottassa, kun homma ei käy kuin römsöössä tai junanvessa, niin homma kävi hienosti. Jep, nyt mä pääsen suihkuun, ja kaikki on taas ihan 5/5. Näin. Joo, ja.
nyt sitä tuiskua ja tulee lunta ulkona, hirveä ilma, hirveä ilma. Voin sanoa, että ulkona on semmoinen ilma, että ei mitään rajaa. Voin sanoa, että heikkoja hirvittää toi ilma mikä on. Ja sitten mä käyn... Joo. Huomenna kipasen postipaketin. Huomenna pitää kipasta postipaketti hakemassa ja tällaista. Kaikki on ihan jees, kaikki on 5/5 päivä on ollut tänään ja ei tässä mitään, mustaa makkaraa naamariin ja ei tässä mitään muuta kuin mä lähden tästä suihkuun ja rauhoittuun ja tollaista. DVD-systeemi toimii loistavasti, mikä tossa on, niin mä pystyn kuuntelemaan sängyssäkin sitten illasta. Kattoon ohjelmia sängyssä, kuulokkeet päässä DVD:ltä. Näin. Mut ei tässä muuta kuin mustaa makkaraa naamaria näihin kuvia. Tunnelmiin maistuisi varmaan sullekin.